Moikka, ja me ollaan täällä pöydän tasalla. Me tehdään pipareita ja meillä on tämmösiä koristeita. Ja sit meillä on tommoneet muotteet, kaulimet ja tietenkin piparitaikina. Mut ei kun aloitetaan! Pipareiden tekeminen. Ja meillä on aika paljon pipareita. Eiku, piparimuotteita. No niin, nyt se on hyvä. Tää on ihan uutta. Älä! Tää! Tämä meidän pöytä on jauhossa. Katsokaa. Toi repes, toi jauhohommeli. Sitten kaikki jauhot tippu ja... Se oli kuule minun syytäni. Mut mä te ollaan laitettu nyt. Noi tonne. Ja seuraava odottaa. Ja jatketaan. Niinku pinkit hiukset, letit ja kattokaa mun paitaa. Se ei varmaan näy, mut whatever. Moikka! Ja mä teen nytten tän pipareiden koristelun. Ja mulla on tämmöinen juttu. Nostetaanpa se vähän ylöspäin. Se on pinkistä, niin ei näy. Sitten mulla on tommonen pipari, se on siinä just. Ihan vähän siinä. Tommoinen pipari, se on tommonen nainen. Ja avataanpas toi yksi purkki noista. Mä oon jo saksilla leikannut toisessa päästä. Siitä vähän pyöritetään noin. Pipari. Missä on pipari? Siinä on pipari. Sitten vähän pursuttaa, tehdään semmonen oma tyylinen. Nostaa vähän korkeammalle. Sitten näin, sit laitetaan vielä toista. Jatketaan piparin tekoa. Tehdään tämmönen, laitetaan valkosta. Pipari. Laitetaan pursuttaa vähän. Ei haittais vähän. Ja... No tossa, siinä. No niin, ei ihan löytänyt. No koskin vähän kädellä, ei se haittaa. Siinä on pipari. Sitten voitais vähän maistaa pipari juttua. Tungetaan vähän suuhun pipari. Ei sitä vaan siis. Sitä pursutesokeri juttua. Sitä vähän suuhun. Oikein maistu, mä oikein maistanut mitään. Ja otetaanpas toi pipari käteen. Ja näytetään sitä kameralle. Vähän käännetään sitä. Otetaan se paremmin käteen. Tässä olisi tämmöinen pipari. Se näkyy varmaan tosi hyvin. Ja nyt mä maistan sitä, koska en oo maistanut. Se on vähän palannut, mutta... Okei, mun lopeaa. Mukka, nähdään taas. Moikka. Oh my god. Adikali tuut, adikali tuut, adikali tuut, adikali tuut. Moi moi. Ai, koko pitää. Ai silmään. Räkä, oi. Ota mä tosta toi pipa. Se meni katto.
kolmeksi kappaleiksi. Ja no niin, nyt se on korjattu. Otetaan tuolta vasemmalta puolella tommonen oikein tommonen pinkki. Katsokaa miten hieno. Laitetaanpas sitä vähän. No niin. Laitetaanpa sitä näin yhteen. No niin, nyt me voidaan laittaa. No niin, oho, siitähän tuli iso. No niin, nyt alkaa tulemaan hienoa. Maistaanpas pikkusen. Ai mun silmä! Ai mun nenä! Oi, ai miten hieno kuvakse. No niin, nyt tähän laitetaan. Nyt riittää. Laitaanpas se tohon pöydälle. No niin, nyt otetaan toinen. Oi, vasemmalla pikkusen. Noustaan tästä pikkusen ylös. Niin, ylet. No niin, nyt se ylettyy. Avataan se korkki. Ootapas, mulla on vähän surkeasti tukka. No niin. Ja nyt laitetaan, etsitäänpä se pipon. Onpas kaula niin ihana. Lepääni, oi. Nyt pursotetaan vähän se, oho, se menee ohi kyllä. No niin, nyt ollaan kohdalla. No niin, nyt pursotetaan, ai mun pää. No niin, nyt mennäänpäs tonne oikeen hevonen. No niin, siitä puristellaan. No niin, otetaan tuo ajan. Maistetaan. Vähän se noin hienosti. Maistetaan ja ei osuta nyt tällä kertaa. Siitä tuo silmään. Nennä, ollaan ihan likaisena. Am. Onpas hyvä. No, moikka! Moi! No niin, moikka! Mulla on vähän luovaa tyyliä. Moikka! Meillä on semmonen kisa, että kumpi tekee hienomman piparin. Mulla on. Tuolla on tommonen tossu ja mulla on tämmönen nainen. Näitä kahta sokerikuorta, vaaleanpunainen ja valkoinen. Ja me saatte äänestää, mikä on paras. Mulla ei ole mitään kilpailut, mä lähetän teille jotain vitsi iPadin. Siis ei, vaan voitte vaan joulun kunniaksi äänestää. Siinä on meidän hienot piparit. Laitetaan tähän kohtaan. Mulla on niinku mä heitän ensin. Mulla on mekko, sit siinä on valkoista. Ja paita, sit siinä on pinkkiä. Ja sit siinä on hieno naama. Se hymyilee ja mä syön sitä. Ja mulla on sukka, jolla on silmät, joka on vaaleanpunainen. Ei enempää. Ja sit se on vielä valkoinen. Dun dun dun! Näette pinjan huomenna uusissa aiheissa. Ei sun kuullutkään nähdä. No niin, nyt kuvataan. Pilkuta. Ei vielä. Ollaan parkki. No niin, otetaan se pipari siitä. Laita pää sinne mun paidan sisälle. Hei, nyt stopataan. Pieni hetki. Älä koske siihen pipariin. Tule kädet sieltä edelleen. Meillä on kisa, että kumpi tekee No ja nyt näytä kameralle. Käännä sitä! Okei, mä näytän. Käännä kättä! Näin. Ota, mä laitan sen sulle. Niin, nyt ota kiinni siitä ja näytä kameralle.